No niin, nyt lähdetään ampumaan sitten. Lähdetään ampumaan tota raketit kuin raketit taivolle ja suojalasit. Kannattaa olla piässä, ne on pakolliset ja tota ei mitään kuin hyvää uutta vuotta ja tästä lähdetään liikkeelle. Sitten lähtee kunkkutykit. Sitten lähtee kanuuna. Sitten lähtee H-moilainen raketti. Sitten lähtee leuhkat eväät pata. Sitten lähtee punakone pata. Sitten lähtee legendapato. Ja tämä vuoden ilotulitus kruunataan sitten vipparalla.
Joo, paukuttelu oli siinä ja eihän siinä nyt selvinnyt, ettei olisi tapahtunut mitään. Niin siinä vippipodassa, niin eihän minä sanonut kaikkea snaahalle, kun mulla tippui tuo kamera muohan, kun minä lähdin juoksemaan siltä. Ja sitten vaihtui resoluutio vielä 960, mutta no, eiköhän se mene ja siinä nyt suunnilleen näki, mitä siellä tapahtui ja näin poispäin. Ja ei muut mitään. Mukava oli ilotulitus ja hienoin pata omasta mielestä oli legendi. Mikä oli teidän mielestä hienoin näistä padoista? Mutta hyvää uutta, mutta 2018 kaikille ja ei ole vielä vaihtanut vuosi, mutta siitä huolimatta. Hyvää uutta vuotta ja jatketaan ensi vuonna uusin kujiin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä.